Mun elämässä hyvä mies on minun isä. Hänellä on suuret kädet. Hänellä on erittäin suuri sydän. Sinne mahtuu kaikki. Mun isän sydämeen mahtuu kaikki ihmiset. Saanko mä vähän aikaa itkeä? Voinko tää ottaa uusiksi? Hän on kaikissa hetkissä se, joka ottaa syleilyä ja sanoo, että hei, kaikki hyvin. Lapset polvelle. Monta lasta, niin monta kuin mahtuu lasten lasta. Se on Leo-pappa, joka on kyllä. Kuka on sinulle hyvä mies?